Hei! Moikka! Tervetuloa meidän uuteen kotiin. Nämä on meidän tupaan tuliaiset. Meillä on makkaraa ja kaljaa, kun jääkaappi täynnä. On myös maissia, ja limua. On maissia ja limua, kaikille jotakin. Tässä on Lukas, meidän poika, ja tässä on Hymy, Eeva, vaimoni. Ja tässä on Heikki, mun mies. Ja tässä on meidän uusi talo. Kyllä. Fiskar Heden. Fillan. Tää on Fillanin talo. Ja me ollaan todella tyytyväisiä tähän. Siis tästä tehtiin just sellainen, kun me haluttiin. Joo. Mä halusin, että tässä on siis niinku me alkuun... haluttiin. Niin me haluttiin yhdessään, tää suunniteltiin, mutta kun mä näin alun perin tämän paikan ja tämän talon, mä ajattelin, että tässä on niinku, tai siis yhdessään tätä niinku mietittiin, mutta niinku, tää on ollut hieno. Tässä lapset aina juoksentelee kuule ja on hienoa. Naapurit on mukavia, kuule, täällä on paljon niitä. Ja kaikki kiva. on tänään tervetulleita tänne meidän grillibileisiin. Myöhemmin voitaisiin leikkiä vaikka piilosta. Niin, piilossa on oikein mukavaa. Ja on pikkasen outoa väkeä käynyt myös paikalla, että ne ottaa valokuvia ja sellaista, mutta ei se haittaa. Kyllähän tämmöistä taloa, Fiskar Heden Villan taloa mielellään esittelee. Hamnet. Joo. Mut tulkaa peremmälle. Joo, tervetuloa. Tänne vaan. Okei. Mä sanoin, että hommataan suihkuverho. Niin. Siinä voisi mennä paremmin piiloon. Laitetaan se päälle sulle vielä. Se on. Oliks toi hyvä piilo? Oli. Oisit sä löytänyt kaapista ulos. Mä tuun. Mut löydettiin viimeiseksi. Niin, aika hyvä piilo. Niin. Oli. Muut oli sentään mennyt niinku ovien taakse ja Lukas oli kaapista. Olihan mäkin ovien takana. Niin. Fiskar